Thank you.
tiedätkö, missä kohtaa ne niin sanotut parhaimmat kuskit ja autot tulee? Onko se alussa vai lopussa? Joo, ensin tulee muutama B-auto, niin sitten alkaa just noin R5, ja tulee Salo Juha ja Asunmaa. Joo, selvä. Millä numeroa ne tulee sitten? Mutta kuitenkin, että siellä on sitten näitä junioreja ja tämmöisiä, niin ne on sitten siellä lopussa. Joo, selvä. Joo, niin tietää vähän. Siinä alkaa olla vähän vaikeuksia varmaan saada tämmösiä pikataipaleita kohta tänne jokkiläisten keskuuteen. Vastustusta on aika paljon, mä tiedän varmaan monessa paikassa. Joo. Varmasti. Tuossa kamerassa on sinkä nivelet joka suuntaan, että pystyy helposti seuraamaan. Joo, se pystyy liikuttamaan näin päin. Joo, joka suuntaan. Se vähän karkaadien nivel tai miksi sitä sinä. Pallon nivel. Pallon nivel. Pallo, niin se on. No. Kuula päästä sanotaan sitä. Joo, joo, kyllä. Pyörii sen ympäri. Viime vuonna oli tuossa, vaikka sinun ralliin kuuluu, niin meillä olisi Joutsen pariskunta on järvellä tästä, Naarijärvi tuossa, olisiko kilometri vähän tuossa, mitään no. Mökkiä. Ja sinne tuli kuusi poikasta niille. Ja sitten kun oli semmoisia, mitäköhän ne olisi, vähän jalkapalloa pienempi, hän on kaiken kaikkiaan aika suuri syntyessäänkin jo. Niin tossa ei tää, mutta seuraavasti Atriikin joka lähtee tuosta tuon hiekkat ja puolesta vasemmalle. Joo. Meillä on mökki ihan sen päässä siellä. Ja mä katsoin, kun ne tuli järvestä ylös kuule. Toinen isompi edessä ja sitten toinen takana ja kuusi poikasta siihen väliin. Mä katsoin, että mitä helvettiä ne nyt tekee. Mm. Lähtikin tulemaan tuota tietäkin käveli. Kaikki peräisin kuule ne käveli. Ja mä en edes seurannut niitä, mä katsoin pitkän aikaa varmaan puoleen väliin, että mihin ne vastat kynillä. Joku tietty suunta, ajatus täytyy olla, koska ne noin selvästi kävelee. Ja sitten niitä ihmetteli sit koko tää meidän porukka. Ja tiedäks, ne tuli tolle lammelle. Joo. Täältä ne löytyi kuule sitten. Ja mä en oikein mitään muuta ymmärrä, mutta kun ne on niin viisaita, että tossa ei oo haukia. Okei. Niin. Siellä on, Jorma tietää, kun kalastaa, niin siellä on mahdottomia haukia siellä kuule. Ja kuule, kun ne vielä pikku väliin, mä oon nähnyt ihan oikeasti kuule, kun saatte ne sorsapoikasia ja kaikki, niin loiskena käy vaan ja kamala kaaketus ja sitten on yksi poikainen kanssa. No. Joo. Ja sitten syksyllä, ne oli sitten jo isoja, ne oli joku toinen lampi tuolla. Nyt mä näin, kun se tuli taas takaisin, ihan siitä samasta kaikasta, mistä minä nousi ylös tuota tietä, kun ei osannut lentää vielä pois. Tuli sinne järvelle takaisin. Ja siellä ne opetteli sitten lentämään, siinä oli semmoinen vaan, että sitten opetteli siellä lentämään. Että niillä, siis joku sanoi, että eläimet ei ymmärrä mitään, mutta kyllä mä luulen, että olette kohta ymmärtää. Kyllä on aika paljon älyä. Paljon enemmän älyä väliä kuin ihmisillä on tervettä järkeä, sanotaan näin. Koska emme mitään muuta mä en ymmärrä, koska no, ehkä tossa on tuommoista pihvissä ja kaikkea ruokaa. Ne menikin viime kesänäkin, niin ne meni tästä järven väliin. Joo. Niin oliko se ihmeksi, oli viimeisessä merellä? Viime kesänä. Viimeisessä, joo. Niin oli joo. Poikasta, se oli hyvä näköistä, mä otin kuvitin niistä, minä mennä sitä opettaa. Se oli jännä.
siinä kun minäkin kameran kanssa pedin vähän niin kuin oikein tuonne kuusen juureen katsomaan, niin ensimmäinen pysähtyi katoa se tuli, kun emo olisi tullut. Sitten kun se näkee, että olin siinä paikallaan, niin ei sitten lähti. Ja ne tuli metsän halki, niin oikasin sitten vielä. Joo. Sitten tiesi, että mitä muuta ymmärrän, mutta kun sillä pitäisi tehty hälenen, niin niiden täytyy tajuta ja tietää, että tuolla on semmoinen paikka. Ja muuten kun ne lentää, että ei ne nyt voi ihan päättämättä, jos on joku tolkku tai jollain mihin mennä. Joo, kyllä. Ja sitten kun niillä on ollut niitä GPS-laitteita, mikä se on, että joku kalaksääksi vai mikä se on, Suomessa on. Ja mä katsoin Hesarissa pitkään seurasti. Tuleeko sieltä jo ensimmäinen, jaha? Joku ei tuonut. Minuutin välein, kun ne lähtee. Joo. Kalasääksi meni, se talvehti jossain Afrikassa. Ja se lensi sinne Kreikasta Kreetan saaren yli Egyptin kohdalta ja siitä sinne Afrikkaan. Ja sitten kun se tuli takaisin, nehän päättikin tulla kato Gibraltarin salmen kohdalta yli ja Ranskan yli ja sieltä ja sille samalle järvelle Suomessa. Et kyllä joku tolkku niin täytyy. Kyllä. Tääkin on hyvä kyllä, kun tuli 0-0. Ei kun 3-0. Täällä mennä tuonne meidän tuo kuvaa vielä. Mä tuon näitä tuosta lähdöstä, tämän lähdöstä kuvaa. Ei oo muuta kuin tämä näin vaan. Onks se ainoa? Joo. Selvä nyt muuta. Thank you.
Hellströmin Markus on toi. Kuka he? Hellströmin Markus. Markus. Tämä onkin hyvä, kun tonne päin tuulee. Niin, Salosseesta jo.
Avattiin tänä aamuna, kato tää niin, tutustumista. Joo. Ei ne itse aja kuulemma, mutta kaverit on siellä. Kaverit ne tekee niinku nuottia yrittää kato auttaa sitten. Thank you.
Thank you.
on just tos kulman takana. Nyt siinä. Siinä on muutama ollut ihan hilkin kilkun. Jaa jaa. Se tota minä ihan siitä. Onko tuolla ollut mitään toimintaa tuolla? Ei. Ei.
sit siihen oli tullut semmonen se, joka se putosi. Thank you.
soittaa heille. Joo. No ei siinä ole muuta. No ehkä 15 autoa sinusta, jotka oli niitä oikein isompia autoja. Nyt mä menee jo tämmöset ihan avallista. Tämä kameramies on tuossa kuusen takana tuossa lammen kohdalla ja se on ainoa paikka tästä, näitä autoja on siellä.
vastapäätä tässä hiukan alempana. Ei, kun se näkyy tästä ja mä näen parhaillaan sen auton selältä. Ei, me ollaan täällä metsäpuolen ylhäällä, tuon kameramiehen vieressä. Yeah.
he just lähettä viestin, missä olet. Missä sä meet? Niin, niin. Siellä nousevassa vasuurissa mä olin. Ykkösen? Kakkosella. Kakkosella. Eli sen välitieristäyksen jälkeen semmonen, missä on kauhean. Oliko siinä jotain? 2+2 on nyt saldo. Niin. Siellä kuulemma. Siis, mut, no saiks sä sit jotain? Ei. Se rupes se välitien risteys toimimaan, siinä meni 3 pihaa. Okei. Okay. Sitten hermo enää kestän, vaihdoin siihen ja Niinin Pasi veti sitten kaks pitkäksi ja pakitteli ja Sen jälkeen se kaatoi sinne vasuriin ja kuulin sen jälkeen vaan, että saman tien kun se oli nostettu, niin seuraava sinne nurittei. Se oli aika hyvä olla paikka. Joo, mutta en mä uskonut, että riittää kyyti. Niin. Nuotista yksi liippi, muuten ei mitään. Onko sulla enemmän kameroa kuin joku mukaan? Broidi oli ykkösellä. Ja niin. No se sai sen pellisen kaadon sieltä. Joo, no se lehti sen. Joo. Tahkoa se. Joo. Eikö se ole nyt, kun, silloin kun olisi Tammisaaren hamu, niin se olisi tarvetti mennä sinne edelliseen? Joo, siinä pudottavasti. Joo. Thank you.
tiedä monta autoa. Siellä tiellä 60, 50 autoa. 100 autoa. 60. Siitä joku on viimeinen. Se on vasuuri siihen mennä, että vielä tuntia. Ei liitä. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mm-hmm.